Ollaan parhaillaan Cameron Highlandsilla, tarkemmin ottaen Tanah-Ratan kylässä. Tänne on Kuala Lumpurista matkaa reilu paristaa kilometriä ja matka kestää semmoiset 4 tuntia. Terveisiä kotiin äitin hermoja säästääkseni, en kerro niistä pudotuksista ja teistä sen tarkemmin. Tanah-Rata sijaitsee noin 1,5 kilometrin korkeudessa. Lähellä, noin 10 kilometrin päässä sijaitsee Pritsang-vuori, eli Gunung Pritsang, joka on reilu 2 kilometriä korkea. Se on Itä-Aasian korkein vuori, jonne voi ajaa autolla ylös asti. Saavuttiin tänne perjantaina iltapäivällä. Heti kun bussi pysähtyi, päästiin ovesta ulos ja rupesi sataa aivan kaatamalla ja satoi seuraavat 3 tuntia. Löydettiin mukava guesthouse, hyvä ruokapaikka kaupan päälle ja seuraavaksi etsittiin sopivaa matkanjärjestäjää, joka näyttäisi meille koko Cameron Highlandsin yhdessä päivässä. Se oli valitettavasti tavoite tällä kertaa, koska sunnuntaina pitäisi palata jo Kuala Lumpuriin ja maanantaina koittaisi taas arki.